Sitten Quest for Glory-kokoelma. Ja tässä on henkilökohtaisesti mun mielestä kaikkein paras näistä Sierran pelisarjoista. Tässä lukee vielä Includes all four hit titles. Tässä vaiheessa vitosta ei vielä oltu julkaistu. Mutta mennään siihen kohta. Eli tämä julkaisuvuosi on ollut 96, eli tämä on tullut vuoden myöhemmin kuin Police Quest, joka sitten taas vuorostaan tuli vuotta myöhemmin kuin noin Larry ja Space Quest-kokoelmat. Kuvat on jostakin syystä kaikki ykkösestä tossa, melkein kaikki ykkösen VGA-versiosta. Toi on ainoa, mikä on nelosesta. Sisältää Quest for Glory 1, EGA ja VGA-version, Glory 2, 3 ja 4. Ja nämä on kaikki ihan mielettömän hyviä pelejä. Toisella videolla mainitsin, että jos niinku yhtä pelisarjaa haluaa kokeilla seikkailupeleistä, jos ei ole mitään kokemusta, niin tässä se on. Tämä on mun mielestä niistä kaikkein paras. Katsotaan tänne sisälle. No niin, täällä on vähän on kokoelmalevy, mikä sisältää kaikki. Quest for Glory 4 on levykin ihan kohtuullisessa kunnossa. 4 on puhuttu versio, muista ei semmoista olekaan, niin aloitetaan manuaalista. Jaha, asennusohjeita. Täällä mainitaan muun muassa You may remember Quest for Glory 1 as Heroes Quest. Joo, täällä mainitaan tosiaan, että Milton Bradley oli ehtinyt jo tavaramerkata sen Hero Questiin ja sitten vaan päätettiin, että helpompi ratkaisu on, että kun ne on ehtinyt ensin, niin vaihdetaan se nimi sitten kerralla. Joo, Quest for Glory 1, originaali, eli tämä EGA-versio, ja silloin se tosiaan oli nimellä Heroes Quest vielä. Ja siinä tulikin vähän ongelmia, kun kakkonen tuli kilpailemaan vähän niin kuin ton King's Quest vitosen kanssa muistaakseni. Niin kuin oli vaihtunut nimi ja markkinointia aika vähäsen, niin siinä oli jo lähellä, että koko systeemi menee multiin jo siinä, mutta kyllä se sitten... Mun mielestä Quest for Glory 2, no mennään siihen kohta. Quest for Glory 1, se oli suoraan, se tuli sen verran myöhemmin, kun nämä muut alkoi näistä sarjoista. Että siinä oli suoraan tämä SCI-moottori, eli se parempi parseri pohjainen, mutta grafiikat hyvin, no täällä ei nyt kauheasti kuvia siitä olekaan, mutta... Ja tässä sarjassa oli se erikoisuus, tosiaan sä valitset sieltä sen... hahmoluokan, eli soturi, warriori siis, velho tai varas. Mutta tosin tämän alussahan sä oot ihan aloitteleva, että sä et oikein pärjää kenellekään. Että sun pitää oikeasti niinku treenata niitä kykyjä. Tuossa on noi skillit, joita sun pitää kehittää. Mitä enemmän sä näitä juttuja teet, niin sen paremmaksi niissä tuut. Weapon use ja niin edespäin. Stealth, jos joku kyky on nolla, niin sä et voi sitä oppiakaan. Mutta warriori on aika vähän sillä hiipimisellä tekee ja niin edespäin, että periaatteessa pelit pystyi pelaamaan aika helpostikin 3 kertaa läpi uudestaan, kun ne putslet oli hyvin erilaisia, tärkeimmät ainakin. Ja sitten kun peli oli pelattu läpi, niin sä pystyit eksporttaamaan sen sun sankarin Quest for Glory 2, joka oli erittäin mielenkiintoinen ja hauska idis. Ei samalla hahmolla pystyt pelaamaan koko saagan läpi alusta loppuun. Tässä on tämä VGA-versio, missä on mun mielestä aika hauska tämä kansi, koska tuommoinen tilannehan siinä nyt oikeastaan melkein olikin koko ajan. Että sä oot vähän alakynnes koko ajan, mutta pärjäät lopulta. Tässä nyt ei muuten hirveästi eroa ollut kuin, että tosiaan niin kuin hiiri ja näppis tuli käyttöön. Tässä oli jokaisessa oma tämä tappelusysteemi. Eikä mun mielestä erityisen hyvä missään niistä ollut, varsinkin kun tappelu oli paljon, niin se nyt on niin kuin ehkä, voisi sanoa, tämän pelin heikko lenkki, tämä tappelu, koska se usein oli vaan sitä niin kuin napihakkaamista, mutta olipa se nyt ainakin vähän vaihtelua. Ja sitten kun sä huomasit, että sä tuut paremmaksi koko ajan, niin sä pärjäsit kovemmille vihollisille ja näin. Sitten on tämä Quest for Glory 2, niin kuin sanoin, niin se meni siellä vähän jalkoihin, kun tosiaan ykkönen oli eri nimellä ja
siellä lukee nyt, että sequel, että jengi niin kuin edes vähän hoksaisi, että mistä on kyse. Ja tota, niin samana vuonna tosiaan, tämä oli ihan Sierran viimeisiä pelejä, mikä julkaistiin tällä vanhalla pelimoottorilla, ja senkin takia se oli vähän niin kuin näytti reliikiltä ton King's Quest V:n rinnalla, mutta mun mielestä tämä on paljon paljon parempi peli. Ja tosiaan se hyvin samannäköinen valikko kuin ykköses, koska ulkoisesti ykkösen EGA-version kanssa, niin melko lailla samankaltainen peli. Tämä sijoittuu siis Lähi-Itään, Shaper ja Razer nimisiin kaupunkeihin. Razer on anagrammisanasta Sierra, ja se on hyvin kolkko paikka, joka kuulemma oli Sierralla, se tunnelma oli siinä vaiheessa vähän kurja, kun se alkoi suurenemaan, ja se ei ollut enää semmoinen lintukoto, mitä se oli aikaisemmin ollut tekijöiden mukaan, niin sen takia ne pahikset siinä pelissä oli saanut niin kuin vähän nimiänsä oikeiden päälliköiden mukaan, ja paikkaa oli nimetty Sierran mukaan, että siinä oli selkeästi vähän semmoista antipatiaa piilotettu sinne peliin, mutta se meni ilmeisesti ohi näiltä johtajilta, kun tämä todella julkaistiin. Siinä on kaupungin kartta, taitaa olla Shaperin kartta, joo. Mikä pelissä sitten sä kuljit siellä ja kävit mestoilla. Se oli ihan mielenkiintoista. Ja ennen kuin mennään kolmoseen, niin tässä kakkosessahan oli sellaisia niin kuin aikaan sidottuja juttuja. Että jotkut asiat tapahtui niin kuin pelaajan tekemisistä riippuen ja jotkut tapahtui niin kuin tiettynä päivänä. Että siinä oli sellainen tietynlainen aikaraja tavallaan, että, mutta ei semmoista ollut mitenkään hirveän haittaava mielestäni. Jotkut asiat oli sellaisia, että sun oli pakko vaan tehdä ne tai muuten, että tämä oli vielä sitä aikaa, kun sä pystyt jäädä jumiin. Siitä onneksi päästiin sitten eroon jossain kohdassa. Sitten Questlogger 3. Tätähän ei alun perin pitänyt tulla. Eli tämmöistä, niin kuin, tämän piti olla aluksi neljäosainen tämän tarinan alusta loppuun. Loput tässä oli 5 osaa. Ja tämä kolmonen oli sinne, niin kuin, kolmonen, oli sinne siirtymäosa, mikä sijoittuu niin kuin myöskin Afrikkaan, mutta vaan niin kuin, enemmän se niin kuin Egypti, Sahara, niin kuin, no ei Sahara kuin Egyptin suuntaan, vähän sen tyyppiseen. Ja tässä jos sä toit hahmos, jos sä oot ollut riittävän kunniallinen, niin sä sait tehtyä sen paladiinihahmon, millä oli tänne liekehtivä miakka ja pystyi parantamaan tota, omilla kyvyillä. Et se oli semmoinen vähän niin kuin hybridihahmoluokka ja mä tykkäsin kyllä sillä pelata kovasti. Joo. Ja myös tässä pystyi tulemaan paladiiniksi, jos niin kuin pelasi kunniallisella tavalla. Eli se oli vähän sellainen kuin bonari, että jos olet pelannut aikaisempia pelejä, niin sä pystyit niin kuin tämän paladiinin hahmoluokan pelaamaan. Mä luulen, että tämä oli eka Quest for Glory, mitä mä pelasin, koska mä en pelannut tätä alun perin paladiinilla. Mä pelasin tämän eka ja sitten varmaan ykkösen ja kakkosen ja sitten uudestaan tämän paladiinilla. Mä oon sitä mieltä, että se paladiini on se oikeastaan se ainoa tapa. No ei nyt ainoa, mutta niin kuin se paras tapa pelata. Varsinkin ehkä nelonen. Tässä oltiin siellä Afrikan niin kuin savanneilla ja sademetsissä ja sitten kaupungeissa. Tämä on usein jää vähän niin kuin jalkoihin King's Questissa. Tässähän ei siis, kun Lori ja Corey Cole oli nämä tekijät, aviopari, niin Corey ei ollut tässä mukana oikeastaan ollenkaan. Ja hän oli niistä kahdesta se putslemies, no nimenomaan se mies, puolinen jäsen, niin tämä on monella mielestä vähän niin kuin, varsinkin varkaana tämän pelaaminen ei anna niin paljon ehkä kuin varjorina, mutta mun mielestä todella erittäin hyvä peli tämä. Joo, tässä on jonkinlaisia vinkkejä eri peliluokille. Varas on nimeltä Lockpicking Explorers. Ei sanota suoraan varkaaksi. Sitten Quest for Glory 4, Shadows of Darkness, joka on, se julkaistiin niin pahasti keskeneräisenä, että tekijät on sitä pyydellyt anteeksi monta kertaa. Pelinä itsessään ehkä monen mielestä niin kuin paras näistä. En tiedä, onko itse samaa mieltä. Mutta tosiaan tämä oli niin bugin, että tätä ei pystynyt edes pelaamaan läpi aluksi. Eli tota, niin, tämän suhteen, niin jos niin kuin semmoinen pelaajasta riippumaton bugi saattoi muuttaa sen, että sä et vaan pystynyt pelaamaan tätä läpi. Ja se ei ollut mitenkään niin kuin pelaajan syy edes. Se oli todella raskasta.
Ja tämä niinku tavallaan, tämähän oli viimeinen Quest for Glory todella niinku pitkään aikaan. Täällä on näitä kaavoja, mikä oli kopiosuojausta. Oli pitkään aikaan, kun se viimeinen ei meinannut tulla sit yhtään millään. Se kesti vuosikausia ja se ei sitten ehkä ihan ollut niin hyvä kuin olisi voinut toivoa, mutta puidaan sitä sitten myöhemmin läpi. Tässä pelaajalla pystyy olemaan jo aika paljon skillejä, eli jos olet pelannut niin kuin eri hahmoluokilla eri osat läpi, niin sulla pystyy olemaan aika paljon sellaisia skillejä, että pystyt ongelmia ratkoa hyvinkin eri tavoilla. Ja Paladinilla varsinkin oli semmosia skillejä, millä pystyi ratkomaan semmosia putsleja, mitä ei muut hahmoluokat pystynyt ollenkaan avaamaan. Eli nämä aikaisemmasta peleistä tuodut hahmot oli kaikkein niin kuin monipuolisimmat, varsinkin tosiaan Paladinilla pelattavana. Ja tässä oli aivan mielettömän hyvä John Rhys Davisin ääninäyttely. Näytteli siis Gimliä tuossa Lord of the Ringsissa ja Sallahia ja Indiana Jonesissa, tämä kyseinen näyttelijä, joka luuli, että se on nopea homma, mutta sehän kesti päiväkausia vai oliko peräti viikkokausia. Ja CD-ROM From Hell oli se nimi, jonka tämä antoi tälle pelille. Ja muutkin näyttelijät kyllä oikein irrotteli kunnolla. Se on vähän vihollistyyppejä mainittu. Ja tässä oli tämä taistelusysteemi, oli tämmöinen sivulta kuvattu, vähän sellainen niin kuin Street Fighter-henkinen. Tämä oli ihan kohtuullinen. Tässä siis, en mä nyt tiedä, se oli vähän buginen kyllä, mutta. Mut joo, Quest for Gloryt, aivan mahtava pelisarja ja varsinkin nämä ensimmäiset 4 osaa. Tämä Aski, niin tässä on mun lapsuuteni ehkä mieleenpainuvimpia seikkailuhetkiä. Sitten Quest for Glory 5, eli Saagan päätösjakso. Muistan, kun tämän sain käpäliin, niin tätä oli muuten vuosikaudet odotettu ja kyllähän tämä on todella uskomattoman hieno rasia. Eli tässä se tarina viedään niin kuin päätökseen, mutta valitettavasti mun osalta päätös jäi näkemättä, koska en tätä jaksanut pelata loppuun. Tämä oli niin tiukka pudotus, vaikkakin niin kuin kuvissa näyttää erittäinkin mun mielestä niin kuin upealta, näin niin kuin värikkäältä, hienolta grafiikalta. Tässä oli siirrytty tällaiseen polygoonipohjaiseen osittain grafiikkaan. Ja siellä on nämä samat tutut hahmoluokat, varas, varjori, velho, paladini. Ja tämähän kuhisi, niin kuin, tämä oli sellainen vähän saman tyylin pikkusen niin kuin tribuutti kuin myöskin samaan aikaan kuin itsenäinen teos, kuin toi Monkey Island 4. Eli siis Willis, tämä on sellainen vähän niin kuin best of hetki, että vanhat hahmot ja tarinat nivotaan tässä yhteen, mutta painotus oli niin vahvasti tappelulla, että mulla jäi tämä kesken. Tässä oli vähän niin kuin mun mielestä se persoonallisuus hukattu. Pikkusen valoa syrjää. No, ei se haittaa. Täältä sisältä löytyy 2 CD:tä. Kahdella rompulla tää peli. Ja katsotaan ensin nämä muut. Tää on siis mun vanha ihan varmuudella. Rekisteröinti, kaavake, voi voittaa ihan kunnolla, tonnilla kamaa, en rekisteröinyt. Referenssikaavake näppäimistölle. Siinä on vinkkejä, miten pelaajan kannattaa aloittaa. Sitten putos lattialle eräs tärkeä juttu. Se on itti, eli PC Superstore on paikka, josta tämä tuli aikanaan ostettua. Noin, nyt siitä saa selvääkin. 15.03 toinen päivä ensimmäistä, että melkein heti uuden vuoden jälkeen lähetty kaupoille, on iskä raahannut. Maarasen Tonille terveisiä, jos olet vielä kehissä, niin myyt tämän meille silloin ja teit minusta hetkellisesti hyvin onnellisen. 295 on markoissa ollut siis hinta. Kova homma. Sitten Sierran katalogia.
Siinä on SWAT 2, ne on julkaistu. Ai Babylon 5, peli, jota ei ikinä tullut. Jos oli kovat prässit päällä, mutta se jäi julkaisematta. Vitsi, tota kyllä moni odotti, mutta se ei tullut koskaan ulos. Tämä Realm oli jonkinlainen vähän niin kuin WoWia edeltävä. Jonkinlainen tämmöinen online-seikkailu, mutta vähän niin kuin varmaan Ultima Onlinen kilpailija saattoi olla, en tiedä siitä sen enempää. Ja siinä on tosiaan tämä Quest for Glory 5. Oi aikoja. No sitten on tämä Realmin mainos, millä pääsee kokeilemaan. Siinä on loginit ja passwordit. En kyllä ikinä tätä kokeillut, ei oikein silloin jaksanut kiinnostaa. Nettipelit, ei meillä oikein mitään kunnon nettiyhteyttä silloin varmaan. No oli meillä joku modeemiyhteys varmaan. 99. Manuaali. Yosemite Entertainment, eli sitä oli siellä alkuperäisen Sierran tukikohdassa tehty. Kun Sierra muutti Seattleen, niin Yosemiteen jäi ne alkuperäiset tilat edelleen käyttöön. Asennusohjeita. Play game. Tämä toimi CD:ltä. Ohjeita, että miten saa pelin pyörin paremmin. Kaikenlaista. Sitten on nämä hahmoluokat. Paladini oli jälleen kerran. Aha, no tämän on näköjään lisättykin, että jos siellä on niinku Paladini hahmoluokka tehty sinne peliin mukaan, jonkun aikaisempi save, että kaikki pääsi kokeilemaan sitä, ettei jäänyt keneltäkään sen takia kokematta tämä hahmoluokka. Mutta ideaali tilannehan oli se, että oman pelihahmon tuot sieltä vanhasta seivistä. No sitten hahmon muokkaamista. Siinä nyt on jotain skillejä, jota on nyt tulla lisää. Tässä on esimerkiksi uiminen tuli mukana tässä. Täysin. Siellä kun tämä sijoittuu niin täysin Kreikan saaristoon. Tämä oli niinku pointta klikkaa, mutta tässä oli sitten tämä tappelu oli niinku ikään kuin se ei mennyt omaan screeniinsä enää erikseen, vaan se tapeltiin ihan niinku tässä normiruudussa. Ja aikamoisia nujakoita tässä olikin. Mutta sitä tappelua oli paljon ja mun on sanottava, että tästä ei niinku välittynyt se käsin piirretyn grafiikan tunnelma. Nämä oli niin kovin kliinisiä nämä, niin kuin nyt näkyy, niin ei se nyt kauhean hienolta näytä toi. Se näyttää lähinnä tommoselta savipatsaalta. Ja kombatti oli paljon. Tosiaan tässä oltiin veden allakin aina silloin tällä. Magiaa oli tullut uusia loitsuja taas. Se oli ihan... Magia oli tässä pelissä mun mielestä ihan... Pelisarjas ylipäänsä mielenkiintoista. En kyllä harvemmin maagialla pelasin, mutta kyllä mä joka jakson sen... Joka pelin läpi kerran pelasin maagilla. Ja Varkaallakin kyllä, ja Varriorilla. Paitsi sitten Paladinin oli sen verran lähellä Varriori, että en ole varma pelasinko esimerkiksi Quest for Glory 4 läpi Varriorillekin. Joo, siinä on näitä Paladin-skillejä. Tässä oli enemmän, niin kuin tässä oli erilaisia aseita ja armoreita, mitkä vaihtuu. Että niitähän ei aikaisemmissa peleissä juurikaan. Ja sä et pysty niinku parempaa armoria sinänsä hankkii. Ja asekki, sulla oli tikari, jos olit varas, ja miakko, jos olit varriori. Mutta tässä on erilaisia miakkoja esimerkiksi ja näin, että tässä on enemmän sitä roolipelipainotusta tullut mukaan. Ostaminen ja myyminenhän se nyt oli aikaisemmin mukana. Sitten oli kartta tästä saaresta, niin kuin nimistä voi päätellä. Psara ja Kea ja Skyros ja Kebas. Tämä on tämmöinen kreikka henkinen. No siinä on tarina. Ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen. Ykkönenhän oli tosiaan niin kuin Sveitsissä, kakkonen oli siellä Lähi-idässä. Kolmonen oli vähän niin kuin Afrikka-teema jatko. Ja nelonen oli sitten tämmöisessä tosi slaavilaisissa tunnelmissa. Tosi synkeä. Nelosesta tuttu joku, mä en muista. Revenantti tai joku. Siinä on karttaa tänne Silmariaan, mihin viittailtiin pitkin pelisarjaa. Tässä sinne lopulta pääsi, joka oli sitten mulle... Siis maisemat oli kyllä hienot, mutta itse peli niin jätti. Mutta kyllä vähän niinku...
kylmäksi. Joo, mutta tää on ihan Kreikkaahan, tää on tää Kalimeera ja Parakalo ja Efereston. En nyt osaa kyllä Kreikkaa silleen lausua, mutta tää oli ehkä joo vähän ehkä liian Kreikka mun mielestä, että se on sitä hienovaraisuutta oikeastaan ollenkaan. Vihollisia eri hirviötyyppejä. Lohikäärme tässä taisi uhmata. Ja alku walkthrough. Joo, mutta tosiaan tästä, en tiedä, voisi tämä nyt ehkä pelata läpi silleen, että niinku, jos joskus innostuu, että pääsisi tavallaan, niinku, saisi closuren tähän, mutta ei tämä oli mun mielestä vähän surkea loppu tälle todella, todella kovalle pelisarjalle. Mutta tulipa ostettua ja melkein läpi pelattuakin. Joku muu pelisarja taisi vetästä sit välistä. Mut Rasia on todella hieno ja niin, no, enpä tiedä. Ei oikein muuta sanottavaa.